kakkelis niin? Mitäs läksit niin? Hei, Jehu, sulla on aika kyrväkäs auto, mut ei taida käydä niin. No ei no. Siinä periaatteessa mitään suurta vikaa ole. Siinä on kondensaattorissa ilmeisesti kosteutta. Minun pitäisi päästä käymään tuolla huoltoasemalla pikkuhiljaa, voi! Hyvänen aika, miten tämä teknistyvä maailma ja auto myöskin. Automiestä myöten, sanoi jo vanha sananlasku. Autosta mies tunnetaan, sarvesta miestä, kikkeliskokkelistyyppiä ties mistä. Jatkamme, saamme kenties elää. Tuu kyytiin vaan, kuule, ja suuta hevosen kengälle, niin. Astu kyytiin, sulla on mun luotto. Tuokin vielä, siten, että hän julkeaa. Siten varasta, niin. Se tästä vielä puuttuisi. Kai se on pakko mennä kyytiin. Niin. Tuu kyytiin, tuu. Ja kaljakopan hän on varustanut oveen. Uskaltaudumme mukaan, saamme kenties jatkaa. Tää on tää maailma. Suuta vaan hevosen kengälle, Jehu. Oho, niin. Minua pelottaa sellainen kyllä. Nyt tultiinkin auringonpaisteeseen. Tää on tää maailma vaan, joka paistaa. Lopultakin kyyti on tässä pienen pelon aihe. Tämä koko maailma autoineen tyyppeineen on se, jota minä kavahdan eniten tässä tilanteessa. Jatkamme tuolla kenties perille. Onks toi Pakilan töissä jo mennyt tästä? Mitä läksi? Mä oon aina myöhässä. Niin? Kikkelis kakkelis vaan! Pitäis saada kuvat painoa jo ajoissa ja... 3 kuukautta tehty töitä sitä varten, että sait kuvat ajoissa Pakilaan viety ja kuitenkaan niitä ei tähän mennessä! Ole vielä saatu! Voi! Hyvänen aika, mikä ilmestys! Olen kuvannut luontoa pitkään, mutta moista ilmestystä luonnon keskuudesta en ole tähän päivään havainnut. Niin. Katsomme, mitä hänellä on kontollaan. Saamme kenties jatkaa. Niin? No mitäs läksit niin? Sulla on mun luonto! Siten varasta niin! Jaha! Niin. Niin! Oliko siellä jotakin vielä? Daylight come and they wanna go home. Luontoa osataan tuokin, ihmisluontoa. Kappale kokonaisuutta, josta kenties murusen tänä iltana saamme hahmoitettua tietoisuuteemme. Katsomme, onko hänelle vielä jotakin kenties sanottavaa. Saamme kenties jatkaa. Lippu salkoo vaan. Salkoo, lippua laitetaan niin. Rintakaarelle, kikkelis kokkelis vaan. Tämä ei etene, ellei lähde kävelen kohti Pakilaa. Mukanani nippu, konkreettisia valokuvia ja henkinen luontokapasiteettini on kasvanut hänen muodossaan. Komo, koko kirkon hummini. Tuohonkin vielä. Ja liikkeelle perkele. Kikkelis, kakkelis, joo. Mitäs läksit niin? Niin. Pikku
Kikkelis, tokkelis vaan, niin. Ota suullista, niin. Suuliksen ottoni ja häiriityi pahan kerran. Täytyy tulla hieman lähemmäksi selventämään asiaa. Liekö johtuu, että yhteiskunnassa menee niin huonosti juuri hänen kaltaisistaan tyypeistä? Vai onko kenties sittenkin niin, että se on toisinpäin? Menemme ottamaan asiasta lähemmin selvää. Saamme kenties ilää, jos katsomme tarkemmin hänen ulkomuotoaan, niin jo viiksistä näkee, että kaikki ei ole kohdallaan samoin myös kansojen kesken. Jatkamme, saamme kenties elää. Kikkelis, kakkelis, suuta hevosen kengällä, niin. Kohtaan sanoo tutun fraasin. Tää on tätä maailmaa. Tätä minä pahoin pelkään. Sulla on mun luonto. Siten varastan, niin. Tuokin vielä. Suu nyt hevosen kengälle, niin. Nyt minä kyllä lähden helvettiin täältä. Kikkelis, kokkelis vaan, niin. Yhteiskunnalle, niin. Anteeksi, voisitteko sanoa, ootteko te nähnyt tai kuullut, onko tuo bussi numero 79 jo mennyt? Hyvänen kauhistuksen kana häkki, mikä hyypiä. Jatkamme, saamme elää. Oha, se menne. On mennyt jo. Voi hyvänen aika. 5 minuuttia sitten, niin. No tuota minä juuri arvelin. Minä nimittäin myöhästyn erittäin tärkeästä palaverista. Olenhan autokauppias. Mitäs läksit, niin? Niin. Oma autoni reistaa, näjet sen. Kikkelis, kokkelis, niin. Sulla on mun luonto. Siten varastan, niin. Kikkelis, kokkelis, niin. Mitäs läks? Anteeksi, osaisitteko sanoa, missä päin se Vuorensalon galleria, taidegalleria mahtaa sijaita? Hyvänen aika, miten originelli hahmo. Palaamme asiaan. Osaan, minä sanoo. Osaatte sanoa, kiitos. Niin, no mitäs läksit, niin. Kikkelis, kokkelis vaan. Tuokin vielä. Ei muuta kuin suu hevosen kengälle, niin. Sulla on mun luonto, niin. Siten varasta, niin. Jatkamaan. Kikkelis, kokkelis, jaa. Niin. Kikkelis, kokkelis, niin. Mitäs läksit, niin? Ihmisiä on kumurahaisia, ne loputonta polkuansa taivalta. On päältä katsottuna kaikki samanlaisia, niin ettei toisistaan voi niitä eroittaa. Jokainen ihminen on laulun arvoinen. Jokainen ihminen on tärkeä, jokainen ihminen vain elää hetken sen, sen minkä kohtalo on hälle määrä. Kuulkaa, voisitteko nyt olla häiritsemättä minua? Ei sentään.
Suo hahmo teki minuun niin syvän vaikutuksen ensin häiritsemällä ja sen jälkeen koko olemuksellaan pyytään juuria myöten anteeksi. Anteeksi, että kiljaisin teille. Ei se mitään, kikkeliskokkelista on tämä maailma. Taito nyt täytyy sietää tälläkin kertaa. Niin. Mitähän sieltä vielä tulee? Sulla on mun luonto. Niin varastatteko sen vai ette? En sitä, ei, en varasta. Ei varasta sitä, niin. Kai tässä täytyy opetella niin. Kikkeliskokkelistavoille. Kikkeliskokkelis. Niin. Helveti, liikaa, aina liikaa. Liikaa, niin. Avoin korkeakouluopetus. Itä-Helsingin kansalaisopisto toimii nyt. Ääni on voi hyvänen aika! Kolmas valtiomahti, eli lehdistö, on muokannut kikkeliskokkelistyypin nykyisin Arto Tuomisen kaltaiseksi. Jatkamme, saamme kenties elää. Siellähän nyt kuikki. Mitäs? Mitäs tänne kuikit kikkelis kokkelis niin? Enä hauku Artoa, anna Arto hiihtää. Sulla on mun luotto. Tää on tää maailma, kuule niin. Kenties saamme elää. Tilaa oma lehti. Itäinen Helsinki niin. Hän palaa takaisin juurilleen. Palaan hetkeksi hänen rinnalleen. Saan kenties elää ja jatkaa yhtä aikaa. No, mitäs läksit niin? Tuokin vielä. Kikkelis, kokkelis vaan! Hyvän aika. Lue lähteä niin. Hyvät jutut. Hän ulotti. Nyt hän ulotti yhteiskunnan lonkerot minuun asti. Tuo kikkeliskokkelishahmo, lähden pois. En saa kenties jatkaa ja elää. Ei muuta kuin suuta vaan hevosen kengälle niin. Kikkeliskokkelis vaan.